Maassa, jossa lumi oli raskaampaa kuin totuus. Äänet jäätyivät ennen kuin ne koskaan koskettivat taivasta. Mutta yksi halkeama jäässä voi aloittaa lumivyöryn. He sanoivat, seiso jonossa, täytä lomake, odotat vuoroasi. Mutta he eivät koskaan nähneet tulta arpien alla. He leimasivat meidän nimemme kuin tiedostot. Ei elämiä, ei unelmia, vain numeroita järjestelmässä, joka pitää meidät välissä. He sanoivat sopeudu, mutta sulkivat portit ja kysyivät sitten miksi seisomme ulkona. He sanoivat tee töitä, mutta veivät työn ja jättivät nälän istumaan viereemme. Näkymättömät muurit, näkymättömät maksut, hinta siitä, että saa hengittää unelmien jäämaassa. Paikka, jossa toivo ei ole ilmaista, siitä maksetaan kyynelillä vuosilla. Hiljaisuudella, joka lopulta huutaa, kannoin ne yöt, joita kukaan ei nähnyt. Murtuin, mutta nousin lain yläpuolelle. He hautasivat minut lumeen, mutta siemenet eivät kuole. Ne vain kasvavat. He vuokrasivat taivaan meille, laskuttivat ilmasta, jota hengitämme. Pienet paperit nimeltä toivo olivat valheita, joihin he meidät johdattivat. Äiti ompeli öitä yhteen, kun vuokraisänät lavastivat kohtauksen. Pankit laskivat tunnit, he veivät palkan, pitivät puhtaan. Opin laskemaan menetykset, mutta unohdin laskea sieluni. Jokainen hylätty paperi vei palan minusta. Vei palan minusta. Voit hiljentää puheet, polttaa levyt ja allekirjoittaa lain, mutta et voi pysäyttää ukkosta, etkä opettaa meitä unohtamaan mitä näimme. He yrittivät kutsua poliisit miehelle, joka vain sanoi, että ainoa tie ulos oli päästä sielunsa lepäämään. Mutta kadut muistavat kasvot ja yö kirjoittaa tarinan. Otan kivun ja arvet ja muutan ne tuleksi.